toivoa ja sydämestäni sitä toivon, että jatkossa meillä on teille huomattavasti mielenkiintoisempaa tarjottavaa. Tietysti se on yksinomaan Suomen joukkueen otteista kiinni. Huomenna siis vastustajana Espanja, ylihuomenna Turkki ja noista otteluista ainakin toisen silloin Belgiasta. Joten kaikille Suomen joukkueen pelaajille tämä on ensimmäinen turnaus tällä tasolla. Se ei kuitenkaan ole mikään puolustus eikä lohko, kun Hannu Möttölä onnistuu ensimmäistä kertaa tyylikkäästi. Kova taistelu levypallossa ja Marttinen on mies, joka pallon kanssa lopulta alas tulee. Mutta tuota ei kyllä saisi koskaan tehdä. Petri Niiranen pyrkii pitämään pallon joukkueellaan, syöttää kuitenkin suoraan. Sisään ajaa hyvin. Heitto on kuitenkin mahdottoman vaikea. Pitkät venäläiset vievät jälleen levypallon ja näin tullaan heti oman pään levypallon jälkeen. Nopea hyökkäys. Karasev taidokkaasti sisään. Panov nostaa korin. 40. Lehtonen, Sarevic, joka ajaa mielellään sisään. Nyt kuitenkin syöttää todella taidokkaasti. Karasev nostaa palloa nopeasta ylös. Ehkä se kertoo jotain Suomen pelistä. Lehtonen, hyvä harhautus. Heitto on luvattoman heikko. Larkio ajaa sisään asti. Marttinen lähtee donkkiin, mutta Mihailov torjuu komeasti. Pasarevic, Babkov 2 pistettä. Udalleen oma peli kulkemaan, jota jatkossa homma voisi sujua paremmin. Hyvä syöttö Petri Niiranen. Hyvä syöttö Marttiselle. 2 miestä nousee ilmaan, mutta nousee Markkanen. Tuomala, joka heittää. Ja Pasarevic, joka nyt pyörii lähellä koria, oli myös tehokas. Hänen salonsa 9 ja jälleen Suomi hukkaa pallon ja näin Panov donkkaa toisen jakson. Tätä ottelua kun katsoo, niin on vaikea uskoa, että kun nämä joukkueet kohtasivat kovin saamatonta ja mielikuvituksetonta Suomen peli on. Vastus on kova, mutta se nyt ei ole mikään tekosyy. Sen vastushan on ennen kaikkea tahtokysymys. Niiranen käsittämättömän vaikea heitto. Aivan hölmöläisten touhua on Suomen peli ja Venäjä suorastaan leikittelee Suomen kustannuksella. Käsittämättömän huono ratkaisu jälleen Mihailov. Venäjä tulee nopeasti, Ivanov erinomainen syöttö Jevgeni Pashutinilta. Toista täytyy toivoa ja sydämestäni sitä toivon, että jatkossa meillä on teille huomattavasti mielenkiintoisempaa tarjottavaa. Tietysti se on yksinomaan Suomen joukkueen otteista kiinni. Huomenna siis vastustajana Espanja, ylihuomenna Turkki ja noista otteluista ainakin toisen pitää päättyä Suomen voittoon. Mielellään molempien, mikäli edes uskalletaan haaveilla paikasta 4 parhaan joukkoon tässä lohkossa, mutta tämän päivän esityksen perusteella